Semmoista on taas puuhailtu. Saatiin paha uusi alkuskriini näille videoille, koska mulla ei ole vielä mitään ajua, mitä mä aion tehdä näissä. Totta kai esitellä vähän vaikka pelaamista, eläimiä. Kippis löytöön, ne nyt tuli päällimmäiseksi mieleen tuossa äskettäin, kun aamusella tein tuon pikku intropätkän tohon noin. Sitten pitäisi keksiä vähän jotain ideaa näille vlogeille. No siis se oikea idea on se, että mä vaan opettelen editoimaan, tekee erilaisia juttuja näissä. Mä voin näyttää mun taitoja muille ja saada vaikka niitä keikkoja täältä Discord-kanavalta, koska se on aika heikkoa näyttää, että sulla ei ole mitään osaamista. Mä meinasin sitten, että mä lähetän niitä kattoo näitä videoita, vaikka ei ne suomea ymmärrä. Eihän sillä ole mitään väliä, se editointihan on se pääasia, kyllä me englantiakin handlaan sen verran. Mut, mitä se ollaan viime aikoina tehty? Pienelle ajelulle itse asiassa. Me käytiin moikkaa mummoa ja matkalla me pysähdyttiin Jyväskylässä Kirppiksellä. Tämä oli itse asiassa aika kiva kirppis. Tämä oli yllättävän iso. Tähän oli, mä en muista nimeä, mä postaan se nimeä ja paikan tuohon noin nyt. Tommosessa missä me oltiin. Ja siinä oli itse asiassa vieressä tää Vaasan leipomokin. Se oli kiva bonari. Vanhoin Nintendo-pelejä, mutta sääli, että ne oli kaikki ilman koteloja. Et mä en oikein tykkää tämmöisestä, ei ole koteloita. No tosi tämmöisiä kasettipelejä Kirppikseltä vähän riski ostaa, että onko ne toimivia vai ei. Se oli hirveästi vanhoja huonekaluja, jos mulla olisi tilaa enemmän niin rahaa. Niin mä ostaisin oikeasti tämmöisiä. Me lähdettiin Jyväskylästä jatkaa matkaa. Mä haaveilin, että mä olisin päästy grillroomille syömään pikkuinen lounas, mutta se oli pihataan niin paljon autoja, ettei kyllä tehnyt mieli pysähtyä. Sitten me jatkettiin matkaa siihen Hankasalmen aseman Kirppikselle. Käytiin vähän katsoa meininkiä siinä. Oli ihan kiva, sieltäkin lähti tyttöystävälle pari paitaa messiin. Kyllä me lopulta perillekin päästiin, ei meillä mennyt tässä joku 8 tuntia 300 kilometrissä. Ei ollut ihan mikään päätä huimaava keskinopeus meillä tällä kertaa, mutta hyvä reissu, ei muuta kuin lepoa pari päivää mummon hoivissa. No ehkä me pidetään mummollekin vähän seuraa. Kotonahan on aloitettu vähän niinku piha ja navetan siivousta ennen kuin toi talvi tulee, että pitäisi saada piha ja kaikki kuntoon. Ja kaveri toi sen moottoripyörä, sekin pitää raahaa tuonne kellariin, pistetään se kuntoon talven aikana ennen ensi kesää. Tää ruohonleikkurikin pitäisi pistää kuntoon, pikkuvikoja, kaasuvaijeri. Käynnistysnarukin hajos, kun yritin vielä viimeistä kertaa tänä kesänä leikkaa nurmikon, niin käynnistysnaru sanoi itsensä irti, että se on tuolla jossain sisällä. En tiedä mihin asti se kerää itsensä. Polttoputki on saatu mukavasti jo muutama viikko sitten. Talveen varten heiteltyä tonne turvaa kaikelta sateelta. Se vähän ehitty niinku pelaileekin. Diablo 2 on meikäläisen pääpeli, mutta se on ollut nyt vähän pausalla, kun on kädessä rasitusvammaa, niin chillataan tässä vielä hetki, ettei tehdä oikein sitten. Se on ihan älytöntä klikkaamista niin se peli, että ei sitä ei nyt pelailla. Niin mä oon tässä mulla on tämmönen Pleikka Femma ohjaimilla. Mä oon sit pelannut Forza Horizon 4 tällä hetkellä. Forzas mä yritän vaan pelaa sen story ja kaikki kisat läpi. En ole vielä ehtinyt niin pitkälle, pikkuhiljaa. Sitten me tässä kyljessä pelailee Manor Lordsia. Ihan kiva pikkuinen kaupungin rakentelupeli, tämmönen keskiaikainen. Nyt mulla on 3 alueet vallattu. Tarkoitus olisi vallata nämä kaikki alueet ja rakentaa yksi niin iso kaupunki, kun mä vaan pystyn rakentamaan tähän. Et pikkuhiljaa. Ne päättöfeksille ollaan tässä odoteltu, että nyt on silleen rapiat 30 päivää, että Early Access-testeihin päästään. Eikä siinä viimeistellään tää paketti tällä kertaa. Katsotaan miten me saadaan tehtyä seuraavaa jaksoa. Mä yritän aina pikkuhiljaa tietysti koko ajan jotain uutta näihin. Mutta tässä oli tämän kertaa, että meikä lähtee siivoon navettaa. Kiitti ja näkemiin.